virettä näkyvissä ja siitä pystytään ihan taattaa osoittaa, että kääntymä on tapahtunut. Luottamus talouteen lupaa hyvää investointeihin. Mitkä kaksi asiaa PK-yritysnäkymistä nostaisit esiin juuri julkaistusta PK-yritysbarometrista? No kyllä ensimmäisenä on tämä kansainvälistyminen. Se, että PK-yrityskentässä kansainvälistyminen lisääntyy, se on erittäin hyvä uutinen. Ja se on myös uutinen, hyvä uutinen sen takia, että sitten kun päästään sinne kansainväliselle kentille, ne kasvumahdollisuudet on tietenkin aivan toiset kuin pelkästään pyörimällä kotimaassa. Se on niin kuin iso asia ja hyvä asia. Toinen ehkä vähän huolestuttavampi asia on investoinnit. Et näyttäisi siltä, että PK-yrityskentässäkään investoinnit eivät ole kovin voimakkaasti lähdössä kasvuun, vaikka kasvussa ovatkin. Nämä kaksi asiaa on mun mielestä PK-barometrin ehkä kaksi tärkeintä tulemaa.